Nyt ollaan lähdössä Hammastunturin erämaahan. Ajattiin tämmönen metsäautotie lähes päähän ja tämmösen hiekkakuopan kohdalta lähdetään sitten tonne kävelyreiteille ja omille poluille. Nyt ollaan patikoitu 5 kilometriä ja saavuttiin tänne Rautujärvelle. Aivan upeat hiekkarannat täällä. Taidetaan päästä hillan kanssa uimaan. Oli aika vilposaa vettä. Varmasti pitkälti alle 10 astetta. Ilman kanssa tämä on Rautujärvi. Mitähän tää vaaleanpunainen väri täällä pohjassa oikein on? Tuolla niemen takana on se Rautujärven päivätupa. Lähdetään kohta kävelemään sinne päin. Ketä? Rautujärven päivätupa. Kurkistetaanpa sisälle. Tervetuloa Rautujärven päivätuvalle. Tupa on tarkoitettu retkeilijöiden päiväkäyttöön. Tuvassa voit levätä, syödä eväitä, lämmitellä ja kuivatella vaatteita. Poikkeustapauksessa voit majoittua yöksi. Muista antaa tilaa muillekin tulijoille. Älä häiritse muita tuvan käyttäjiä. Tupakointi sisätiloissa on kielletty. Tupaan saa tuoda lemmikkieläimiä vain kaikkien muiden tuvan käyttäjien suostumuksella. 2019. Viimeinen on ollut 18.6. Näköjään Peltsi ja Juha oli täällä 3 päivää sitten. Varmaan kuvasivat uutta erämaaohjelmaa. Täällä on nyt meidän oma idylli. Nyt on leiri valmiina ja on aika alkaa tekemään iltapalaa. Hiukan sipulia. Sitten laitetaan jauhelihat.
Sitten laitetaan juustoparsakaali pussi ja vielä lihaliemikuutio. Sen voi kyllä murskatakin sinne paloiksi. Sitten vaan sekoitetaan ja jätetään turpoamaan hetkeksi aikaa. Ulkonäkö ei ole kaikista houkuttelevin, mutta maku on sitäkin parempi. Nyt iltaa kohti alkoi satelemaan. Mutta se on ihan tervetullutta. On mukavaa, kun vähän ripsauttaa, niin tulee raikkaampi ilma ja ehkä noin hyttysetkin pysyis poissa. Olipa kiva tulla vaihtamaan yövaatteet tänne päivätupaan. Ei tarvinnut tuolla hyttysten seassa riisuutua ja pukeutua uudelleen. Tänne ne ei vielä ole tajunnut tulla. Sen sijaan kärpäsiä täällä on hirveästi, tai kärpäsen toukkia tai jotain pikkusia. Kärpäsen alkupuolta ja täällä on kärpäsvauvoja. Kärpäsvauvoja täällä on hirveästi. Huomenta. Tässä oli just 3 kuukkelia. Tämä harmi, että oli vasta-alo, ei saanut hyvää kuvaa. Nyt ollaan Rautujärven toisessa päässä. Täältä lähtee tämmönen kiva pieni puro. Tässä vietetään juhannus. Kylmä kaappi.
meidän juhannusgurmeet. Tässä on meidän juhannuskoivu. Hyvää juhannusta! Hyvää juhannusta. Nyt on juhannuspäivä. Nyt on kalastajan unelmakeli. Kalat pintoo tuolla. Meillä ei tällä kertaa ole mukana kalastusvälineitä. Jutteleksä vähän äitille? Kiusaako mä käräiset sinua? On nää huikeita nää lämpötilaerot täällä. Nyt alkaa varmaan lähentyä 20 plussaa ja yöllä oli hallaa. Tämän päivän reitti. Lähdetään Ahvenjärveltä. Kävellään Kuoskisvaaran sivutse Aittamoroston ali kohti Hammastunturia. Mennään Hammastunturille ja sieltä Hammastunturin tuvan kautta Aittajärvelle ja sieltä Vuorijärvelle ja sitten moottorikelkkauraa pitkin takaisin Ahvenjärvelle. Illa alkaa olla kuin vanha tekijä näissä joen ylityksissä. Tällaisissa vehreissä laaksoissa tuntee tulevansa ihan eri maailmaan, karun erämaan jälkeen. Tuolla näkyy Hammasjärvi. Se on tämän erämaa-alueen suurin järvi. Kaukanaan nattastunturit, ne erottaa noista kahdesta huipusta.
Oliko rankka reissu? Päätettiin purkaa leiri ja jatkaa matkaa vielä tänään takaisin Rautujärven päivätuvalle. Nyt ei jaksa muuta kuin mennä nukkumaan. Nyt on viimeinen aamu täällä Hammastunturin erämaassa. Yövyttiin tässä Rautujärven päivätuvan pihalla, omissa peltoissa ja riippareissa tietysti. Ja nyt jatketaan tästä matkaa autolla. Viimeinen laskeutuminen täältä harjanteelta alas ja sitten pikkuinen nousu taas sorakuopalle ja ollaan autolla. Kiva, että katsoit.